Kevin Kawasvibenissa. Kohtaisitte Hakanen edellisen kerran pari viikkoa sitten, jolloin voititte vieraslukemin 0-2. Sunnuntaina pelatte jälleen vastakkain. Millainen vastustaja Haka on? Haka on hyvin valmennettu joukkue ja mä uskon, että pelaajat on tosi niin kuin sitoutuneet siihen niiden pelitapaa. Ja aggressiivinen jengi ja totta kai haluaa saada tuloksia nyt tähän kauteen. Mitkä ovat odotuksesi ottelusta? No päästään taas kotikentälle, mikä on meille se, missä ollaan saatu pisteitä tällä kaudella eniten. Ja mä odotan hyvä tempoista matsia. Totta kai tuli takkiin tuolla Mariehaminassa, mikä ei ollut se toivottu tulos meille, mutta nyt mä uskon, että meillä on kuitenkin se itseluottamus joukkueen sisällä ja se keskittyminen, me saadaan siihen peliin, niin saadaan hyvä tulos. Olet pelannut Interissä hieman päälle puoli vuotta. Mitä fiiliksiä sinulla on Interin organisaatiosta sekä faneista? Joo, on tuntunut kyllä tosi perheeltä heti alusta asti ja totta kai tuossa oli vaikeampi hetki koko seuralle ja joukkueelle, mutta sen aikaan myös huomasi, niin kuin, että miten me pidettiin yhtä ja tavallaan noustiin niistä vastoinkäymisistä, niin siinä näki just sen niin kuin yhtenäisyyden tässä seurassa ja tiiviyden, että on viihtynyt täällä. Minkälainen kilpailutilanne on joukkueessa pelaajien välillä? Hyvä, tosi hyvä tällä hetkellä, että joka pelipaikalle löytyy pelaajia riittävästi ja sitten kun ne laittaa kehiin, niin tietää, että jokainen pystyy suoriutumaan siellä. Ja jokaisella on tullut minuutteja ja kilpailutilanne on pysynyt hyvänä, joten mä uskon, että se on myös semmoinen avain meille tällä kaudella. Maali vai maalisyöttö? Maalisyöttö. Mä sanoisin joku hieno keskitys. Montako maalia ja maalisyöttö aiot tehdä tämän kauden aikana? Riippuu. Monta furhoa on hyvä pistää sisään vielä, mutta ei, totta kai just ollaan tehty paljon maaleja ja jollain tavalla ollut osallisen niihinkin nyt tähän mennessä, niin en mä lupaa mitään numeroita, mutta kyllä niitä tulee vielä. Ikimuistoisin hetkesi jalkapallossa? Kaikki tällaiset ulkomaaturnokset ja sitten Helsinki Cup, totta kai se oli aina kotikaupungissa kesä, mitä otettiin eniten. Paras pelaaja, kenen kanssa olet pelannut? No 2 vuotta sitten, silloin kun mä tein debyytin HIK:ssa, niin Joa Klaus, se oli siellä joukkueessa, niin se oli aika semmonen aika nuori, mutta semmonen aika valmiinoloinen kärki ja semmonen no hyvä pelaaja, kaikki puoli. Unelmasi jalkapallolijana? Se oli nuoren ainakin ja on edelleen totta kai Manchester United oli sellainen totaalinen unelma, että mulla oli hyvä frendi, kenen kanssa pelattiin samassa joukkueessa, niin meillä oli molemmilla lempiengi United ja se oli semmoinen, mitä me unelmoitiin ja mietittiin, että siellä joku päivä. Mikä motivoi sinua eniten jalkapallossa? Eniten motivoi just perhe, läheiset, että just esimerkiksi äiti on ollut monta kertaa katsoa tällä kauden pelejä ja se on just sellainen, mikä antaa sellaista niin kuin rakkautta tätä lajia kohtaan. Että se, kun se näkee, että mä teen sitä, mitä mä rakastan, niin se motivoi paljon. Maanantaina arvotaan Interin tuleva europelin vastustaja. Kuinka paljon jo odotat europelin alkamista? Tosi paljon. Se saavutettiin viime kaudessa paikkaa ja ollaan sitäkin puhuttu joukkueessa, tai totta kai kaikki odottaa sitä. Mutta nyt kun on ollut paljon pelejä Veikkausliigassa, niin ei siihen ole silleen oikeastaan hirveästi keskitytty nyt. Mutta koko ajan kun se lähestyy, niin ruvetaan miettimään enemmän. Kiitos Kevin ja onnea peliin. Kiitos paljon. Sunnuntain tulkaa mestoille, mutta edelleen muistakaa pitää huolta käsihygieniasta, turvaväleistä, niin kaikki pääsee nauttimaan me kentällä ja te katsomassa.